ei saada tarkkaa lähikuvaa, mutta tätä etunurkan klippin vuoksi sitten tullaan tästä itse asiassa selostamon vierestä ja sitten tuo pitkä hevosen kenkä ison klippin vuoksin läpi ja suorituksen loppuun noin ja nyt mä varmaan saan on tää tuttuja! Kato Seppi! Moro! Morjesta! Tultis vähän kilpaa? Ei, kun tuntii kattelee. Mun on itse rifteri! Sulla ei oo kärryä niinku perässä. Häh? Sulla ei oo kärryä perässä. Mun on tuossa kärryä. Tuuno! Ei, mä en mietin, et kun oli niin kevyt ajaa. No mennään kattelee. Sun pitänyt laittaa se kiinni. Päästäänköhän näistä tonne sisälle? Ei päästä. Onks ennakko ostettu liput? Eikö sun pitänyt hoitaa? Ei onne hoidettu. Tästä näkee ihan hyvin. Täältä näkee. Onko sun tarpeeksi zoomia siinä, niin voi no vähän kuvaa? Kamera, se ei kyllä zoomia. Joonakin jätti zoomit kotiin. Ei kun mä vaan ihan se kylmälaukku, se kameralaukku. Me otettiin semmosia tommittomia zoomeja. Toi zoomi tänään, me kuvataan vähän erilaista videoa. Tää on ihan rentoa tälle, ei tarvitse kata kiukotella yhtään. Ei rentoa mitään. Aika hyvin. On joo. On. Varikolle pitäis mennä. Tulkaa tästä vasenta kaistaa ja tuolta vasemmalle. No, moi. Meikäläinen näky silmään. Yes, kiitos. Kulma. Mäkelä Joona ja sitten. Yes. Pesonen Niko. Se on se kuljettaja, ei se oo siinä. Ei me mä saa. Se on aika sellainen nobody, ei se lupia nimeä niin paljon. Niko on tossa. Tossa. No niin, yes. Hyvä. Jumalauta, se on listassa. Niko, tuut sä loppuipäivä. Tähän lipun myyntiin. No en mä tiedä, mutta tässä muutakaan oikein. Kumpi pääsi? Ei oo mitään väliä. Ei. Moi Niko. Ei. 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 Moi. Jaha, minä kumpotan. Morjesta. Heidän kouhia tuli paikalle. Joo. Morjesta vaan. Morjesta. Mitenkä teillä menee? Itse asiassa olosuhteisiin nähdään ihan hyvin. Onko se ekaveto vedetty jo? Ei, treenejä on vedelty tuossa kyllä ei sen puoleen. Auto toimii ihan kohtuullisen hyvin. Ja tässä vähän tehdään niin pieniä huoltotoimenpiteitä. Vaihdellaan vähän vesipumpuun hiinapyörään pidempiä puutteja. Osallistuitteko te SM-sarjaan tällä? Ei. Vai pro? Pro. Pro. Okei, okay, ja se on sitten niinku kohta? Se on nyt hetken päästä joo. Jees. Hetken päästä. Mutteri menee. Morjesta. Mitäs kuljettajalle? Mikä on päivän fiilis? Hei, avaa. Vitosen. Pikkuräikä. Oikeastaan se on melko kuuma. Auto alkaa pikkuhiljaa tuntua omaan käteen sopivalta. Että lisää penkkiaikaa vaan, niin alkaa löytyä. Menikö teillä kiireeksi tää? Meni. Perjantaina aamuyöllä 3 aikaa saatiin tää valmiiksi. Aurinkolaseilla on 2 käyttöä, että meitetään silmäpussit ja vähän aurinkoa. Kyllä. Ei mitään. Kiitos. Niklas. Moro. Kiitos. Aina mulla jotain hukassa. Miten sulla aiot tänään mennä? Aika sekavaa touhua. Kyllä se pikkuhiljaa koppi oma uuden auto. Onko se nyt kummat kyllä? Joo. Paljon oli 7-2. Vähän hakemista, mutta... Mites tekniikka kannattaa? Se toimii ihan hyvin. Ei ole mitään ongelmia tekniikan kanssa ollut nyt. Mikäs auto tää on? Nissani 350Z. Joo, vanha tekniikka nyt. Sama moottori, mutta se on rakennettu uusiksi. Sitten siellä on takokamat ja kahdella ahtimella. Ja... Joo. Niin sillä on uusi tekniikka, vaikka sama moottori. Joo. Onko tämä kori parempi ajaa kuin se? On. Aikaisemmin. Paljon parempi. Minkälaista eroa siinä on niin kuin ajaa? No tää on paljon äkäisempi ja tottelee siitä, mitä tekee. On kevyempi ja lyhyempi. Ja... Joo, tästä paremmin. Tykkään paremmin. Auton tasapaino on paljon parempi.
Onks käynyt kone tota noin niin moottori? Oh, totta kai. Kone on siellä on käynyt tota noin niin. Zoomaa nyt siihen. No niin. Tehdään mainosta. Rupesko se toimii? Vaihdatko se termostaa? Ei, kyllä se rupes toimii. Joo joo, ei, siellä oli vaan ilmaa. Siinä oli vähän ilmaa. Joo. Ei mitään ihmeellistä. No varmaan. Katuukin kuolemaan. Se on vaan niinku toi just tää pää. Toi pääty tuolla eka, toka ja kolmas klippi, niin se, siellä se on vähän vaikeeta vielä. Meinaa vetää niinku kyllä vedon päälle, niin se vetää sisälle, niin se ei pysy siellä ulkoreunassa. Joo. Ei mitään, tsemppiä kilpailu. Thanks. Hei! Miten sulla on mennyt? Ihan jees. Miten tota näin lajittelut meni? Eka veto ehkä vähän liian hiljaa. Mutta tota... Se on tasaisa rauhallista. Mä katsoin sen tuosta liikettä. Joo, se vähän... Perus. Aika rauhallisesti entryy ja siitä kerran. Vähän pikkusen on hakemista, kun olikohan se joka lajitteluveto, niin olikohan se kauan viidenneksi. Niin, viidenneksi veto taisi olla. Siinä on kauhean ajoin. Ollat. Lipsahti taas. Toisen kerran tänään niin lipsahti kytkin jalka tuonne polkimien väliin jumiin. Ja sitä kaiveltiin sille. No mitäs monesti, tiedätkö sä monesti sä oot täällä? Ei mä. Kai me ollaan kaupungissa. Onko siellä lämmin sisällä? Haluatko sä lähteä ajaa? Melkein tekis mieli kysyä. Joo joo, älä kysy, mä oikeesti menen sille. Liian lämmin. Joo, siellä varmaan lähellä 70 astetta. On siinä, en tiedä montako... Ei tää aivan piisata. Viimeiskö mitattiin sisälämpötila, niin se oli 76 niin kuin ajon lämpi. Onko sinun lämmöt? Tai niin onko moottori ja tuolla noin niin pysynyt ihan tota näin? Niin. Mulla on koko ajan vielä lämmöt. Mittavi on tapissa 120, mutta ei se ole vielä keittänyt. Ai. Et niin, että on se koneellekin on niin kuin kova sää tämmönen. Joo. Mut hienoa, että päästiin ajamaan tänne nyt. Täällä on yleisöjä on aika paljon. Kuskeja on paljon. Kuskeja on paljon. Olisi ehkä pienen jonkunlaisen luokkajaon voinut tehdä tuohon, ettei tulla aina pian peon jälkeen, seistä puolta tuntia venin jälkeen. Niin, ja se on, se on niinku koneellekin paha, kun ei voi koko ajan olla sammuksissa, pitää starttailla ja tollasta, niin se on sitten näin se on. Omat haittapuolensa, mutta sille yleisölle makeeta, että on niinku paljon kuskia siinä mielessä. Koko ajan tapahtuu. Mitkä se on kauden suunnitelmat? Taitaa jäädä viimeiseksi SM:ksi tämä omalta osalta. Niin sehän ei ole koko kautta. Ei, kyllä me satsataan siihen demekkiin sitten, kun se on alkaa. Mikäs moottori sulla oli tässä Silvina? Se on Dotken Naska. Ollut jo 5 vuotta sille. Mikäs tässä on tota noin niin... Paljon tässä on hevosvoimaa? Ja millä kierrosalueella? Niin. Enimmillä on ajettu 830 hevosvoimaa ja nyt siellä on jotain 6500 ja silloin jo niin 3000 kierroksessa on jo semmoinen 600 newtonia. Okei, vaikka on kierroskone, niin silti on alhaalla. Joo, ja sitten vielä siellä on 8500 on se sama 600 vieläkin. Että siellä on, siinä on käyttöalue. On, 6500 taisi olla 700 jotakin. Kuulostaa aika maukkaalta. No se kyllä se ihan hyvin se vastaa kaksi. Aivan. Ei mitään, tsemppiinkin saa. Kiitos. No loppu. Mites Seppi, mitä tää... Onko näkynyt mitään? Autoja. Mielenkiintoista. Mikäs tuolla on, Niko, toi? Häh? No se on, mä oon koko aamupäivä miettinyt, että tää on jotenkin outo. Kärryjä mutta... Ai niin joo. Juhani Tossi! Laitat mulle renkaa siihen. Joo, joo niin saat samalla tasolla sitten Eeron kanssa. Nyt saat haastatella Eeron. No niin Eero! Mitäs tota niin tää kausi on alkanut? Nyt on 2 lajittelua vielä laajattu, niin miten ne meni? Ne, no jossain siellä kympin nurkilla ehkä ei ole, niinku, ei ole vielä katsottu, että mikä oli niinku järjestetty. Miltä se ajo puhutti, mikä on fiilis? Ihan ok. Ehkä alustan säädön saisi tekemistä vielä, että saisi tarkempaa ajamista. Mennään näin.
Mikäs auto sulla? Tää on Mazda RX-8 tommosella Jenkki V8 ja parilla turboahtimella. Se on niinku LM7 rautalohkonen 5.3. Se on joku 800 heppaa ja 1000 newtonia, en muista. Siitä on pari vuotta, kun se on viimeksi säädetty. Riittää ihan. Kiitos, kiitos. Morjens! Mitenkäs on tänä päivä mennyt ja kausi alkanut? Ja paljon kuinka? Minkälaisen vastaukseen sä haluat? Kerro ihan olla Aloitetaan positiivisista asioista. Täällä on tosi paljon porukkaa tällä hetkellä. Vaatteita menee tosi hyvin kaupaksi meillä. Ja me päästiin tänne asti. Meillä on parihin viikkoa nukuttu, kertaakaan yhtään kunnon yöuni. Ja me värkättiin tuo bussi. Sitten vähän kilipuriakin ollaan laitettu. Sitten... Joo. Ainoa se, mistä mä oon niinku eniten fiiliksen, kromiset banaanit. Mä katsoin, että tää on joku korillasysteemi juttu. Mikä tää on? Eikö, apina. Kahto mun naamaa. Eikö sä tiedä, mistä se tulee? Ei, kerro. Se on vähän niinku tällä hetkellä tuo kyljessä oleva. Näkeehän sen naamasta. Niin, justiin se. Mutta siis tällä hetkellä niin tuo näyttää niinku justiin samalta kuin se, kun mä ajoin reenivetua. Pistiin isompaa pykälää ja mulla meni molemmat vetoakselit poikki. Niin kypärän sisällä se ilme oli tuommoinen kyllä. Seuraavana vuorosta. Tuo on kyllä aika hauska. Se on aika. Se on aika härski, että se Mistä Papusen... tää tuli niinku? Siis se ei oo multa, siis niinku... Papusen Perttu kävi mun tykönä viikonlopun ja siinä... Sitten se sun naamaa vähän. Sitten se varmaan kahtoi mun naamaa ja oltiin sitten siinä ja... Se ideoihti ja kirjoitti vaan lapulle hirveästi kaikkia ja sitten niin me saatiin tiistaina nää. Ite nähtiin ekaa kerran, sitten heti teippaukseen, printtipiste sen jälkeen justi Yliveskassa, niin siellä yksi kaippari niin veti niinku, se ei nukkunut yöllä ollenkaan, se niinku pari vuorokautta meni siinä ja teippasi tämä, kun tässäkin aika paljon kaikkia yksityiskohtia, niin siinä menee niin paljon aikaa, niin oli siinä melkoinen homma. Oottakaa vaan sitä, ettäkö me saadaan bussiin ne teipin. Vitta tulee makiin. Tuleeko siihen koko joukon naamat? Kyllä ei, sitten siinä voisi olla jotakin muutakin. Ei, katsotaan mitä siihen. Siihen saattaa tulla vähän hillitympää. Että onhan tää vähän semmonen, että jos sä ajenet tuolla ihan vaikka emänän kanssa lähdet kesälomareissulle bussilla, niin jos sulla on siinä tommonen apina ja banaaneja menee, niin kyllä ne ajattelee, että mikä karuselli sieltä oikein tulee. Että katsotaan, että tuleeko siihen vähän hillitympää. Mutta... Miksi et sä ajamassa? Ei saatu ihan... Siis yritettiin koko viikko painettua, saatiin viikko sitten kone sinne ja sit koko ajan tuli pientä vastoinkäymisiä ja osia. Kävin mä vielä teille 9 aikaa niin kuin Motonetissa. Itseasiassa 9.15 lähdin Motonetista pois, kun ei sitten. Sä oot reilu kaveri, sä pistit pojat yli töihin ihan niin kuin näki sielläkin. Ihan rehellisesti joo. Ihan viimeisen asti jätettiin kaikkiin, mutta siis se olisi pitänyt vielä ajaa sisään tossa yöllä ja sitten säätää yöllä, niin... Ei siinä mitään mahdollista. Me ei ole ollut edes ensi starttiin niin 10 mennessä tehty, niin sit siinä vaiheessa oli vaan pakko puhata pelin. Kyllä näin on, joo. Kyllä se jossakin vaiheessa kannattaa. Ja nyt itse, kun tuossa on ollut päivää ajohalleri päällä, niin se tuntuu siltä, että olisi periaatteessa ihan kiva olla tuommoinen valakone teepaita päällä. Ja sitten niin saattaa olla vaikka huurteinenkin tällä hetkellä. Siihenkään mikä tässä lukee. Just do nothing. Sehän pitää paikkaansa. Ei mitään tsemppiä, toivottavasti nähdään seuraavissa kisoissa. Tuossa näkyy... Ai tää päivä. Se on tää päivä on siinä. Onko se ihan auto jää nyt sitten siihen, että... Meillä on uudet paikalla siis. Ai on? Joo. Sitten pääsitte jatkaa. Joo, kyllä. Miten suunnitteluveto meni nyt sitten? Ensimmäisestä vei full send ja sieltä kun tulin tuonne viimeiseen klippiin, niin mä keräsin niin paljon vauhtia sinne, niin joudutaan liikaa kulumaan ja sen jälkeen niin maaliviva yli joudutaan suoraan ja no ei nolla. Seuraava hirviä räpiköintiä ja varmistelee siitä läpi ja 77 pistettä. En tiedä edes mulle kohon, mutta eiköhän se tuolla jossain vaiheessa. Niin, kato, mä ajattelin sen, että tähän alkuun heti, niin kato, pääsee vähän vaikeamman kautta, kun lähtee sitä alhaalta nousee. Ajetaan podiumille. Kiitos. Tuo, että kyllä jyrätään taas slippi. Ja... Tykkäsin, että niin paljon löydettiin tuoda se varikolle ja mukana. Se pysäytti liikenteen.
muuten hyvä näköinen suoritus, mutta ahdettiin vähän ajolinjan kanssa, kun jollain lippupoikaa. Siihen kohti lähtee. Yhdeksän tähän. Tähän. Pikku hetki, kyllä kuhtossa soltaan paikassa myyvät tänään täällä kymppilänä jatkolippuja. Ja joo, mä oon tänään. Mä epäilen. Morjens. Mitenkäs sun ajat meni? Sitä hyvin. Treenit kaikki on mennyt autosäädöt haettu vaan kohdalleen. Kaikki on toiminut. Kanssa ajaa vaan. No oikeastaan ekat paria, jos paria ei ole kuitenkin tälle vuodelle nyt täällä. Okei, enää on päässyt ihan hyvin treeneissäkin ajan paria. Monesta lajittelussa on? Monessa lajittelussa tuli? Mä oon ihan varma. Varmaan sain 5-6. Mut hyvä fiiliksi. 8-5 oli pisteet. Se oli mun mielestä hyvä veto. Joo. Semmoinen, mikä kaaviossa riittää kyllä ihan täysin siihen niin ylivetoon. Semmosia vaan kun tulee lisää. Jes. Ei mitään. Tsemppiä kilpailuun. Kiitti. Sitä tarvitaan täysin. Morjesta. Moi. Mitä sulla on kausi? Kausi nyt alkaa. Joo, alkoi ja heti remontilla. Me käytettiin koneen tämän verran irti, että saatiin startti pois. Okei, okay, mikä siinä tuli? Startissa oli laakeri lähtenyt kävelemään. Sieltä puuttui joku C-rengas. Niin... Laitte kuntoon. Joo, pojat laittu kuntoon se tietysti. Mitäpä muutakaan. Mut nyt siinä on semmonen ongelma, että se ei meinaa toimii kahvetoa peräkkäin, kun varmaan bensa lämpöä. Mut me tehtiin tämmönen hitekki. Koko talvi väännettiin tämmöstä lämpösuojaa. Jaa. Meillä on tämmönen suoraan kaupasta. Joo. Mikä mallin tatanainen suoja tää on? Tää on se millet 3 tonnin. Joo. Mutta miten se ajoo? Kyllä se ihan sujuu. 92 ja 96 pointsit. Mut ei riittänyt. Sanoa, että niinku osuu. Joo, mut ei riittänyt kärkeen. Koskiniemi 98 kärkeen, Pöytälaakso 97 tokaan. Oho, niin se oli tokalla. Mä näin ekan kerran. Tuliko täällä mitään nyt muutoksia tällä kaudella? Ei oikeastaan. Bensalilli tai bensavehkeet vaan muutettiin. Tuli omat, niitten lainavehkeiden tilat. Ei mitään muuta. Ei mitään. Säkki vetää porukalla. Kiitos. Yritetään voittaa. Kiitos. Mitenkä teillä on päivän sujunut? Liian hyvin. Aita on väri. Ei oo vielä mitään vikaa ollut tänään. No niin, mitäs se Ville ajo on mennyt? Ihan ok. En nyt tiedä tokaa lajitteluvetoa, mutta oliko 82? Eikö? Lähti karkuun. Te huijostele. Kyllä. Morjesta. Moro. Miten menee? Vittu, mulla on hirveen paskahätä, mutta eihän täällä on pessoja. Ai siitä sä juoksit. Ei siinä on kuin 100 metriä. Sä mitä sinä kuljettaja sitten nyt? Mun piti tulla haastattelee sua. No tuu vähän ajan päästä, niin mä voin höpötellä. Järkäsitkö käydä kakalla? Järkäsin. Tuollainen bussivessa, niin sehän on tehty niin... Oliko siellä semmonen niinku junanvessa? Oo, ja se on tehty vähän pienemmillä miehillä. Kuvaa tuota nurmikkoa tuolta. Se on tehty vähän pienemmillä miehillä. Heittäkää mulle 2 aurinkolasit sieltä. Moi. Mikä se läsnä on? Kato. Se Pesos Niko. Mites sulla on mennyt? Ihan hyvin. Kausi alkoi tälleen harjoitellessa täällä vähän. No täällä ja kyllä se vähän muuallakin käytiin. Mutta... Mites tuota? No eihän sinne päässyt kuin Koskiniemi edelleen. Terve. Joo, moro. Minkälaisia pisteitä tuli? Sulla oli 98 ja mulla oli 97. Niin et silleen suht lähellä. No, lähekkäin, mutta silti niin kaukana. Kyllä. No mitäs tuota, mitkä on tämän kauden suunnitelma? Auki. Ei vielä tiedä. Ei oo mitään varmaa tiettyä plääniä. Miten? Täällä on aika hienosti nyt väkeä paikalla. Joo. On. Toki saisi olla 10 astetta vähemmän, niin auto olisi vähän autolle niin parempi. On siellä vissiin aika lämmin. Onko sun ilmastointi? Ei oo ilmastointi. Et oo lämmin. No. Mitäs tuota, mä en kysy sulta sitten, niin tuota... Sä olit tulos ajaa, mutta et tullut. Joo. Meillä tota noin, jäi 10, me vain 11 tuvallettiin sitten pelipoikkiin. Niin kuin, että jos ei tota noin, niin kasilinä halua ajaa, niin... Niin, jos haluaa vaihtelua ja kyllähän se nähdään. Hyvihän nämä on tehty, kun tuota vaihtelun kärjessä on molemmat autot. Juhan sarjat vaan. Mikä sellaista hintaa sillä on? Uskaltaako sanoa?
No es. En mä tästä tiedä, kyllä se maksaa. Ei mitään, katsotaan jos tosta löytyy lompakko. Kyllä, vähän rautat sitä, teet muutaman mittauskeikan enemmän, niin eikö se siitä? Yes. Te tulitte kolmella autolla tänne näin. Näin tällä kertaa. Mites tota noin, niin minkälaisia sijoilta nyt olette laittamassa? Koskiniemi ykkönen, mä oon luultavasti neljäs. Ja Aana Koskinen on jaettu. Kakkonen tai kolmonen? Ei, joo. Ei ollut. Kakkonen tai kolmonen? Kakkonen tai kolmonen, joo. Aika olette hyvin. Jaettu kakkonen, joo. Mikäs teillä on tota noin, kauden suunnitelma? SM-sarja? SM-sarja, joo. Ja sitten mitä huvittaa oikeesti. Joo. Ja kerkiä ylipäätään. Ja, mitkä koneet teillä on nyt? S50. Okei. Okay. Hei, mitä tsemppii teille kilpailuun. Mukavaa kesä jatkuu. Me varmaan nähdään ja haastatellaan. Eiköhän. Toivotaan, että ei haastatella myöhemmin päivään. Niin. Tässä tota näin tuossa pokaalit käytte nappaamassa, niin täällä käy kysyä fiilikset. Kyllä. Otetaan kolme. No vaikka. Ei niitä vissiin enempää ole jaossakaan. Morjesta te. Moro! Mitenkä sulla tänään ajot mennä? No ihan jees. Paremminkin olisi kyllä voinut mennä. Mites tota noin, niin sun uskone siinä? No semmonen väliaikainen. Niin. Minkälainen kone siellä on? Onko se hyvä kone? No ei, se moottori itse on, mutta se moottoriohjaus on nyt toimiva. Että pyöritään sitä 7 tonnia tuota konetta, niin se on aika helppo ajaa nyt. Minkälainen on? En tiedä, 4 kiloa, 4.5 kiloa, about. Onko tullut mitään muutoksia ajan, tai niinku vaikuttaako minkä verran ajan käyttöön? No varmaan pitäisi vaikuttaa. Kyllä se nyt tietenkin priorisoi vähän asioita, mutta tuota niin. Mut ei mitään, se tuo uutta väriä elämään. Kyllä. Mitä jatkuu tästä hommat ja jatkuu aina tietysti. Eiköhän ne vaan ajan. Verissä. Niin, kyllä. Minkä sitä pääsee. Mut tota hienoa, että auto toimii. Ja kyllä, on mukavaa ja. Ja hyvä keli. Niin on, ja yleisö. On, yleisö on kivasti, joo. Kiitoksia ja tsemppiä mulle. Thanks. Ai niin, kuvan jakoi kuvata. Mistä tota näin löytyy sun kuva? Kuvapankki.fi. Ja sieltä löytyy Kirsi.kanerva, kuvat.fi. En mä kato kuvaa, mä otan videokuvaa suoraan. Hei! Hyvä, oikein. Tsemppiä ja auto kuntoon, niin saadaan tuttakin kuvia. Yes. No mitäs, Jere on täällä varjossa. Mitäs mä nautiskellaan? Onko tullut hyviä kuvia? En sano siitä mitään. Mistä sun kuvat löytää? Mitä mä tulin kysymys, onko kellään niistä, niin vetaria lainata. Katsotaan nyt tuleeko. Rastafari, joka jätti rastafarin kotiin ja haluaa päästä silti Mistä ajamaan. Sun kuvat löytyy? Radar.com. No niin, se on tuttu osoite. Ei mitään muuta kuin hyviä kuvia. Kiitos. Morjesta. Moro. Mitäs tota noin, niin mistä teidän kuvat löytyy, kun te täältä napsitte kuvia? OHK-kuvat.fi. Ja sieltä samasta. Ei mitään, laitetaan tonne videolle, niin tiedetään, mistä editään kuvia. Kyllä, kyllä. Tsemppiä päivää. Kiitos sulle. Mistä teidän kuvat löytyy? Mä oon ihan vaan Villelle kuvaamassa. Se on oikein. No ne löytyy Villelle. No Villeltä löytyy. Villeen somesta. Mitäs tota noin, niin muita kanavia täältä löytyy? Onko Instagrami JP Junnila. Sieltä löytyy Dropbox-linkki, kun ne joskus on valmiita. Ja siellä? Sama. Ai niin, ei vielä. Ei mitään, tsemppiä päivää. Mistä tota meni löytyy teikäläisen kuvat? Jokkalaisen katon. Jes, kiitoksia. Tänään tullaan varmaan hyviä kuvia. Toivotaan ainakin. Ja vähän myöhässä aloitettiin, mutta eiköhän se siitä. Joo, nyt tulevat parhaat kuvat, kun suoraan paljon. No joo. Jes, tsemppiä päivää. Kiitos. Mistä sun kuvat löytyy? Tuolta nettimaailmasta. Semmoisesta kuin Jonsu Fotografi. Jes. Mistä sun kuvat löytyy? Janne-Marianne Pictures. Morjesta. Morjesta. Mistä sun kuvat löytyy? JRYmedia.kuvat.fi.
Yes, hienoa. Onko tullut hyviä timanttikuvia tänään? No, kuvia nyt ainakin. Eli väriä Juha. Niin nyt pitää mennä tälleen vähän matalemmalle. Pääsitkö vielä matalemmalle? Odota, mä voin tehdä punnerruksia samalla. No niin, tää onkin vähän haastavampaa. Tää on hyvä, kun tää on täällä alimmaisena, niin Niko, se on sitten, että Niko yletty tohon noin. Kiitoksia. Tota, mä käyn maanantai ottaa ne leivot tohon. Se on oikein. Oikeesti. Se on videolla. Se on olevaa. Olisiko tänne vähän tärvämpi kärki, mutta... Niin toi nyt on olevassa, toi oli lupaus. Mut tässä on niinku kolme hienoita kärkeä. Näistä nuoremmista niin on Heinonen, Kautonen ja... Mikä on nyt? Vesos. Vesos. Niinku ihan nuoremmasta päästä. Mä oon ollut vaan ehkä vanhemmasta päästä jo tätä porukkaa, mutta tota... Niin... Kaveri on melkein 40. No, melkein. Mitä? Mä tulin kattoo sun puujalla toi. Nyt ei ollu mukaan. Jäi tonne kotiin. Hyvä sulta litsallakin, ota. Missä se korttikone on? Mikä kokoinen pää tuo? Iso. Mikä pää? Mikä pää? Mistä päästä puhutaan? No. Pieni. Ja, sä et sinne limppistä laita. Tuleeko tää tota noin niin sulle vai ihan? Elikkä Maiju. Mutta ne Kuopio on nyt sitten seuraava. Tätä. Joo, tai sitten itse ottanut kesämäärä. Niin juhannusta. Hei, kiitos oikein paljon ja tsemppiä, että auto tulee kuntoon. Kiitoksia. Kyllä se varmasti tulee. Ei mitään. Moikka. Moikka. Otetaan vähän eri näkökulmasta tänään tuota videoa, eli mennään tuohon lineuppiin ja näytetään, mitä se on lähettäjän silmin toi autojen lähettäminen ja miten ne tosta viivalta irtoo. Tsiikatkaa tätä.
oli mahtava kilpailu tänään kuvaajan roolissa. Ensi kerralla sitten ajajan haalarissa taas. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi! Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep it.